Tervetuloa meidän Niksi-corneriin. Tänään meillä olisi tarkoitus rakentaa niin sanottu thaimaalainen leija. Elikkä... Mikä vitu thaimaalainen leija? Äijä keksii taas ihan omia. Mä oon ihan hyvin keksinyt. Tehdään sellainen sitten. Elikkä... Oli muuten paras tunnari ikinä. Mutta kuitenkin. Elikkä tarkoitus olisi rakentaa semmonen sinoililla käyvä leija. Sinoililla käyvä leija. Elikkä tää on se paloastia ja tähän tulee ohkaisista metallilangoista semmonen miksi tää nyt sanoo, kehikko, minkä päähän sit laitetaan muovipussi. Ja sitten sinoille sytytetään ja pussi nousee taivaaseen. Sinoille sytytetään ja... Sinoille sytytetään. Mitä se sinulle teet? Sytytetään. No niin. Elikkä tää on hyvin yksinkertainen. Tarvitaan tämmönen yksi tuikku alumiini astia, paloastia. Siihen sitten tehdään muutama lommos ja veitsetään ne rautalangat siitä ympäri ja sitten sorvataan se pussi kiinni ja sytytetään. Nyt se nousee. Katsotaan mitä tästä projektista tulee.